Oppiminen on se, mihin täällä kannustetaan, ja se on se, jolla ihmiset voi itse vaikuttaa siihen, että minkälaisia projekteja heille tulee ja mihin he pääsevät. Mä oon tässä pyrkinyt toimimaan tämmöisenä analytiikkakillan fasilitaattorina, eli kiltahan perustuu täysin vapaaehtoisuuteen, eli sinne saa tulla. Ketään ei pakoteta eikä ketään potkita pois. Ja ehkä se isoin juttu on se, että me jaetaan tietoa siitä, että mitä ollaan tehty ja mitä ollaan tekemässä. Ja näin ollen ihmiset on kartalla ja pääsee helpommin mukaan tekemiseen. Kyllä toi kiltatoiminta tarjoaa sellaisia puitteita lähteä testailemaan eri aloja. Musta se kannustaa tällaista kokeilemaan ylipäätään niin tässä devausalueella. Meillä on myös Slackissa relevantteja analytiikkaa sivuavia kanavia, jossa ihmisillä on mahdollisuus kommunikoida ja vaihtaa tietoja. Kuforella tuetaan oppimista myös silleen, että open source tekemisestä voi saada vaikuttamisbonusta. Osaamisen kehittäminen on sellaista, että pääsee haastamaan itseensä uusilla alueilla. Viime hackathonissa esimerkiksi tehtiin sellainen lyriikkageneraattori, eli päästiin käyttämään kokonaan uusia teknologioita ja malleja, joita ei niin kuin normityössä pääse ollenkaan käsiksi. Ja pääpointtihan tässä hackathonissa on nähdä näitä kollegoitasi ja saada jotain yhteistä aikaa ja mahdollisesti löytää sitten ongelmatilanteisiin uusi kontakti, jolta kysyä. Sitten taas jossain konferensseissa käyminen, niin siinä saa sitten taas kartoitettua myös sitä yhteisöä ja sitten samalla sitä osaamista. Aina halunnut olla mukana vaikuttamassa siihen, että miten yhteisö kehittää itse itseään sponsoroimalla meetuppeja ja meetup-toiminta. Niin on vapaata oleskelua ja juttelua muiden kanssa, niin sitten pystyy aika vapaasti keskustella niin kuin teknisistä asioista ja mitä ihmiset on kokenut projektissa. Niin sitten samalla oppii muilta. React Finland ry järjesti tämän React Finland-konferenssin ja halusin osallistua sen konferenssin järjestämiseen. Ideana oli, että saataisiin yksi tämmöinen niin kuin maailmanluokan tapahtuma Suomeen. Hyvät puhujat, hyvät aiheet, sitten hyvä sisältö sinne, että ihmiset oppisivat mahdollisimman paljon uutta. Ja sitten oli kiva, että Gofore lähti sponssaamaan sitten kultasponsoriksi, että saatiin myös firmalle näkyvyyttä. Mun työssä parasta on se, että saa kuulla positiivista palautetta niitä, jotka käyttää sitten sovelluksia. Kyllä se on tämä kulttuuri, matala, itseohjautuva organisaatio ja tämä asiantuntijuus, mikä täällä on, niin kyllä tällaisessa toimintaympäristössä on niin kuin todella hieno tehdä töitä. Parasta on kyllä selvästi yhteishenki. Se ehkä kertoo kaiken, että tämä tuntuu enemmän tällaiselta yhteisöltä kuin firmalta.